Automania-tiimi. Tankkaa itsensä ja autonsa Kitusen kievarissa. Automanian kauden viimeisessä jaksossa lähdetään metsään. Ja vaihtoehtoina reissuun on nämä kaksi. Morjes, morjes. No niin, moro, moro. Viimeistä kertaa toistaiseksi ainakin. No niin, juuri. Ja meillä on kai maasturi tämän viikon projektina. Että... Kyllä vaan, kaksi kappaletta niin tähänkin asti. Joo. Mitsuo ja Nissan. Aha. Neljällä pyörällä vetäviä. Ja mikäs mallit ne nyt olikaan Mitsulta? Se on toi pikappi, semmonen L200. Ja sitten on Nissanin Terra. Ruvetaan tutkimaan niitä sitten, niin ei kauheasti jaaritella tässä. Okay. No niin, tämän näköinen peli. Joo, 99 Mitsu L200, 12 vuotta vanha auto. Kalleimmat kilometrit ajettu. Ja mielestäni varmaan ihan laatuvaunu vielä kalastuksesta, metsästyksestä tykkäävälle, joka ajelee autolla vähän pahempiin paikkoihin, marjasta ja kuka tahansa vaan, joka joutuu ajamaan vähän tämmöisiin huonompiin paikkoihin, niin varmasti on kyllä hintalaatusuhde kohdallaan tässä autossa. Siinähän se olisi nyt auki, arkun kansi. Kyllä. Että Siltä Mitsubishin konehuone näyttää. Joo, aavistuksen tiiviimmän oloinen, mitä tähän asti on tässä katteltu. No joo, kyllä tässä on sillä lailla, just tämä intercooleri on tässä semmoinen, joka aika paljon tekee tai vie tilaa konehuoneen puolelta. Polttoainesuodattimen vaihto esimerkiksi. Polttoainesuodatin on täällä takana, niin aina täytyy kuuleri poistaa silloin, kun sitä vaihdetaan. No. Kuulerivaihto on kyllä tässä autossa helppo. Sitten muita huoltokohteita löytyy täältä, eli tässä nyt on ilman suodatin kotelo hyvällä paikalla. Öljyn suodatin löytyy tuosta heti tuon letkun alta, aivan. Mutta siihen joutuu vähän purkamaan sitten, että sen saa sieltä ja siististi vielä, koska helposti öljyt valuu tuonne alle sitten, kun sitä sinä availet. Remmejä täällä on aika monta, eli tämä on nyt vielä, tämä on 90-luvun autoja, niin nykyään autossa on yksi remmi, joka pyörittää kaikkia lisälaitteita, niin täällä on kolme remmiä, joka pyörittää lisälaitteita. Eli siellä on laturiremmejä kaksi ja tehostimen remmi yksi tuossa. Jakohihna, eli tässä on sitten taas jakohihnan vaihto huoltokohteena. Lamput näyttää olevan lamput on helposti. Ne on tässä autossa helposti vaihdettavia ja näyttäisi äkkiseltä H4-lampuiltakin vielä, että ei ole mikään kallis, mikä sielläkin, niin siellä on tilaa hyvin. Mutta ei kai, mennään katsomaan alle, että mitä sieltä löytyy. Näin tähän. No niin, tämän näköistä sitten. Tämän näköistä, joo. Lähdetäänkö vähän purkaan tätä, eli tästä kun lähdetään katsomaan etupyörästä, tuonne menee tuommoinen vetoakseli, eli vetoakseli siirtyy sitten tähän keskelle, eli siellä on vetopyörästö, jonka kautta sitten vetoa ohjataan tuonne etupyörille. Sitten tässä on tämmöinen alipainekello, millä kytketään toi etuvetopyörästö, lukitaan niin sanotusti, että kun mennään oikein pahaan paikkaan, niin saadaan etupyörät sillä lailla, että kumpikin pyörä sutii siellä sitten, ettei se rupee toinen lyömään vaan tyhjää. No, sitten itse asiassa vaihteisto on tässä ja tässä on sitten jakovaihteisto. Ja täällä on sitten tämä kardaani, jolla se veto välitetään tuonne etupäähän. Ja täällä on sitten se alennusvaihteisto myöskin, millä sitten alennetaan se nopeus. Eli sitten kun mennään tuonne maastoon, ajetaan hitaasti, niin täällä on sitten alennusvaihteisto, että siellä niin auto päästään niin ryömimisvaihteille. Aivan. Ja jousitus on tässä toteutettu niin vääntösauva jousella, eli alatukivarteen menee tästä suoraan tämmöinen vääntösauva. Se on umpiterästä ja
se menee tänne, ihan tänne keskelle autoa. Semmoinen aika hyvä ratkaisu tämmöiseen maastoautoon. Se on siis nimenomaan ainut varsinainen jousi, mitä tässä etupäässä on. Joo, ei, muita jousia ei ole etupäässä. Että. No mitäs sitten jatketaan tästä taate päin. Eli niin kuin tässä on vastaava juttu. Kardaani vie voiman tuonne takavetopyörästölle. Ja siellä on sitten vastaavanlainen vetopyörästö, mikä sitten taas jakaa sitä voimaa tuonne kumpaankin takapyörään. Ja lehtijouset, ihan semmoista perinteiset vanhan kansan lehtijouset, pienillä lisälehdillä siellä vielä, että aika sellainen perusratkaisu takapäästä. No, niitä ollaankin nähty tässä jo aikaisemmin. No näitä on näitä lehtiä vaan, kun esimerkiksi sinne pakuissa oli yhdellä lehdellä per puoli. Tai onko tässä sitten käytetty sen verran ohuempaa lehteä, että niitä on tarvittu useampia? Lehtijousi pakassa on se sisäinen kitka itsessään, vähän vaimentaa sitä jousitusta. Mm. Ja sitten sinne lisätään vielä nuo iskuvaimentajat. Mutta tällainen tämä takapää. Ruvetaan tutkimaan Nissania. Tehdään näin. Tero. Vaihtsukki kakkonen tälle päivälle. Joo, Nissan Terrano. Mm. Vähän tilavampi auto sisätiloltaansa. Kyllä. Uudempi. Käyttökohde aika lailla sama kuin tässä edellisessäkin. Et tekniikka nyt varmaan on aika lailla sitä samantyyppistä, mitä tässä Mitsubishilläkin. Et Japanissa tehtyjä autoja, niin aika lailla varmaan samankaltaisia ratkaisuja on. Pitäisikö mä ruveta tutkimaan sitä vähän, että mitä me löydetään siellä? Näin me tehdään. Täältähän sitä löytyi taas yhdestä autosta moottori. Joo. Kauhean etsinnän jälkeen. Ihan sama ratkaisu kuin Mitsubishissa. Mm. Kuuleri tuohon moottorin päälle. Tällähän on ajettu 200 000 2.7 koneella. Mites näin ihan yleistyneistä nelivedoista, kun ensimmäisen auton autossa käytiin katsomassa ja moottoria katteltiin ja muuta, niin kuin tämmöiset huoltokustannukset noin niin kuin keskimäärin verrattuna esimerkiksi ihan etuvetoisiin, takavetoisiin autoihin. No onhan nämä kalliimpia totta kai. Siellä on paljon enemmän vetolaitteita, paljon enemmän menee öljyä. Et korjaamon kannalta nämä on erittäin hyviä autoja. Siellä on vaihteistoöljy, jakolaatikkoöljy, etuperä, takaperä ja moottoriöljy. Niin kun normaali henkilöautossa takavetossa, eihän siellä ole, kun siis siellä on vaihteistoöljy ja vetopyörästööljy samassa. Aivan. Ja muutenkin niin huoltokustannuksiltaan kyllä nämä selkeästi kalliimpia on nämä maasturit kuin tavalliset henkilöautot. Polttoainesuodatin tässä on paremmassa paikassa kuin äskeisessä. Se on tässä helpossa paikassa. Ilmansuodatin on sama, että se on tuolla aika helpossa paikassa, että ei tarvitse lähteä mistään kauempaa etsimään. Mutta öljyn suodatin tässä autossa, se on kyllä sitten semmoisessa paikassa, että se on... Onko niin alakautta puolella katsottava? Se on alakautta katsottava, eli se on tällä puolella tässä autossa, eli löytyy tuolta jostakin akselin päältä. Ja ei ole kyllä ihan helpoin vaihdettava. Mutta tässä nyt jo on 2000 mallin autossa keltaisia korkkeja rupeaa näkymään. Mm. Siellä on oikein kolme keltaista korkkia, mihinkä niin pystyy auton omistajakin katsomaan. Eli pissapoika näkyy siinä, jarruneste tuolla. Ja jäähdytysneste tuossa, että ne on ihan sellaisia peruskohteita, mitkä pitää aina tarkistella. Mm. Ja sitten moottoriöljyn mittatikku tuolla, että sinnekin voi katsoa. Valot saa vaihdettua. Tässä on kohtalaisesti tilaa. Täällä näin akun takana on, mutta kyllä käsi mahtuu hienosti tänne väliin. Ja samaten sielläkin niin käsi mahtuu hyvin, että kyllä pystyy helposti vaihtamaan lampuja. Tässä nyt on sitten se, että niin kuin äskeiseen verrattuna, niin tässähän ei ole remmijakopäätä, vaan tämä on ihan ketjujakopäällä. No niin. Tässähän tämä nyt sitten olisi. Ja täytyy sanoa, että eihän meillä oikeastaan niin kuin mitään uutta täällä nyt alla. Täältä kun lähdetään taas purkaa tätä juttua niin kuin äskeiseen tapaan, niin etupäästä sieltä menee
vetoakseli, etuvetopyörästö, kardaani, jakovaihteisto. Niin nämä on just samalla tavalla toteutettu kuin äskeisessäkin Mitsubishissä. Ainut ero oikeastaan, mikä tässä nyt silmiin pistää, on, että täällä ei näy sitä kytkentälukkoa täällä etuperässä, vaan täällä on automaattinapalukot tuolla renkaiden päässä. Tää aina kun lyödään neliveto päälle, niin se kytkee ne napalukot aina kiinni. Ja sitten taas kun peruutetaan, sen jälkeen kun lakataan ajamasta maastossa, niin peruutetaan, niin lukot lähtee pois päältä. Ja se mikä myös on, niin nämä vääntösauvajouset. Mm. Samalla tavalla kuin Mitsubishissäkin. Kyllä. Mutta eihän tässä sillä mun mielestä etupäässä mitään sen ihmeellisempää ole. Et sama rakenne kuin Mitsubishissä. Mutta takapää voisi antaa jotain uutta. Mennään katsoa mitä siellä. Joo. No niin. Siellähän sitä on. Tämähän on rasevehje. Joo. Four-link-järjestelmä. Sitten kierrejouset. Äskeisessä autossa oli pakat, eli lehtijousipakat. Mm. Vanhanaikaiset. Tämä on niin huomattavasti paremman näköinen takapäästään. Mitäs tuolla on tuollaiset kumitötterät tuolla noin se akselin päällä? Niin? Pohja on lyöntikumit, eli sillä, sitä varten, että se vaimentaa sitä ylöspäin iskua, että kun se ottaa tuonne kumityynyyn, että se niin kuin ottaa koria vasten sen tuolta tuntella kumityynyllä. Aivan. Mutta toi on niin kuin selkeästi varmaan se ratkaiseva ero tämän takapäässä, niin tämä jousitus. No niin, ja päivän ensimmäinen istahdus. Ja kyseessähän on tää Mitsun pikappi. Ja ensimmäisesti tietysti huomaa sen, että kaikki on hieman vanhahtavaa. Tosin luulisin, että sillä ei suurta merkitystä ole tämän sortin autossa. Toinen merkille pantava asia on se, niin kuin tämän tyylisissä autoissa yleensäkin, niin istuun on todella matalalla lattiasta. Mutta siitä huolimatta tähän nyt saa ihan kohtuullisen ajoasennon, ettei sen puolesta suurta ongelmaa ole ja tietysti tottumiskysymyksiä. Ratin säätö löytyy, tosin tässä vehkeessä se on kovin rajoitettu. Ja ainakin henkilökohtaisesti toivoisin, että ohjauspyörää saisi nostettua hieman ylemmäksi. Vaihdekepit on molemmat hyvin käden ulottuvilla ja tällainen paikalla ollessaan ainakin tuntuu, että vaihteet loksahtelee ihan mukavasti niin sanotusti silmään. Ja näistä muista hallintalaitteista viikset löytyy ihan normaali paikasta luonnollisesti. Ehkä aavistuksen kaukana, varsinkin jos vertaa nykymittapuun autoihin. Ja tämä sama ikä näkyy tietysti täällä niin kuin toki mittaristossa itsessään, mutta myös täällä muissa hallintalaitteissa. Ja hauska juttu on se, että tästä autosta löytyy vielä vanha kunnon kasettimankka. No niin, ensimmäinen verrokkiauto tänään on tää Mitsun pikappi. Luonnollisesti nelivedolla ja niin kuin asiaan kuuluu, niin koeolenkkiä lähdettiin ajeleen tieltä pois. Ohjaus on kevyt, niin kuin tietysti tietyllä tavalla pitääkin olla. Ja tässä on nyt tarkoitus tehdä testi, että kuinka tämä nousee tämä auto. Kokeillaan ensin takavedolla. Ei nouse. Sama homma nopealla nelivedolla. Katsotaan kuinka käy. Veikkaisin, että menee aika iloisesti. Kyllä, ei minkäänlaista ongelmaa.
näkyvyydestä tietysti niin kuin arvata saattaa, niin tätä näkee aika hyvin pihalle, koska juurikaan mitään seinää ei oo. Iso takalasi, sivulaset on tarpeeksi isot ja takaikkuna, tai oikeastaan takaseinä on pelkkää ikkunaa. Siitä missä keula menee, niin sitä nyt ei aivan tarkkaan näe, mutta toisaalta se menee sen verran korkealla, että aika huonoon paikkaan pitää mennä ennen kuin siitä mitään haittaa tulee. Tietysti jos sellaiset vanhat merkkitolpat, mitä vanhoissa maastureissa aina välillä näkee, missä on ne pallukat päässä, niin niillä nyt tietysti ainakin tietäisi ihan tarkkaan, missä se menee. Vaihteista toimii aika napsakasti itse asiassa. Olin aika yllättynyt. Odotin pikkusen löysempää vaihteen valitsemen toimintaa, mutta ei mitään ongelmaa, ihan hienosti pelittää. Kytkin toimii sillä lailla niin kuin pitää. Ei mitään ongelmaa. Ihan mallikkaasti. Kokeillaan vähän, että nouseeko Mitsu niin kuin oikeasti pahoista paikoista. Katsotaan, miten tässä käy. Ei mitään ongelmaa. Hienosti menee. Aika lailla mistä vaan uskaltaa kyllä mennä. Täytyy vaan toivoa, että siellä on kiviä tai tarkistaa, niin kuin aina hyvä on, niin reitti etukäteen. No niin, ollaan tultu verrokki numero 2, eli tähän Nissaniin. Ja kaikesta huomaa sen, että ollaan siirrytty uudelle vuosituhannelle. Toinen tietysti on se, mikä vaikuttaa, että tätä autoa ei ole ehkä suunniteltu aivan yhtä paljon työkoneeksi, vaikka tällä maastoon pääseekin kuin tuota toista, eli Mitsua. Autosta sen verran täällä ohjaamossa kuskin paikalla kaikki on aavistuksen verran paremmalla paikalla kuin mitä toisessa autossa. Ratista löytyy huomattavasti laajemmat säädöt. Samoin kaikki kytkimet on tässä helpommin käsillä. Muuten kaikki on täällä ihan ok. Näkyvyys on ihan hyvä. Tosin juuri tässä kyseisessä nyt tietysti on tummennetut ikkunat tuolla takapuolella, joten siinä mielessä ehkä jotain voi häiritä. Kytkimistä muuten täällä tietysti ihan tästä iästä johtuen niin löytyy ainakin modernimman näköistä säädintä. Ja täällä on CD-soitin, mitä ei löydy Mitsubishista. Mitsubishiin verrattuna tässä Nissanissa kuljettajan asento löytyy kyllä helpommin. Johtuu ehkä siitäkin, että tässä ei istuta läheskään niin lähellä lattiaa, mitä Mitsubishissa istutaan. Ajotuntuma on siis aavistuksen jämäkämpi. Ohjaustuntuma on selkeämpi, ei ihan yhtä epämääräisen oloinen kuin mitä Mitsussa oli. Tosin tässä on kyllä sitten tämä vaihteiston toiminta on aavistuksen jäykempää eikä ihan yhtä jouhevaa kuin edellisessä. Ja sama homma jyrkissä mäissä takavedolla ei nouse. Tosin täytyy tietysti ottaa semmonen asia huomioon, että niin kuin tuli mainittua, niin maassa on lunta. Mutta sitten kun kytketään päälle, niin ei mitään ongelmaa. Itse asiassa tässä kohtaa voidaan ottaa taas tämä mäkilähtö. Ollaan siis suurin piirtein samoilla kohdilla kuin edellisessä autossa ja sama testi, takaveto versus neliveto. Ja tulos on
ihan sama kuin viimekskin. Tosin yllättävää on kyllä se, että vaikka tässä ainakin oletettavasti on painoa tuolla taka-akselilla enemmän, niin tämä ei nouse senkään vertaa pelkkä takaveto päällä kuin mitä Mitsubishi teki. Tosin nelivedolla ongelma poistuu kyllä täysin. Sellainen huomio vielä tuli tehtyä, että kun tälläkin autolla lähdettiin niin sanotusti tieltä pois, niin huomio kiinnittyi siihen, että kori yllättäen hytkyy ja huojuu huomattavasti enemmän kuin Mitsubisissa. Tällä kertaa Automanian testissä oli kaksi tämmöistä teidenkin ulkopuolelle sopivaa autoa, eli Nissan ja Mitsubishi. Kaksi aika erilaista vaihtoehtoa. Päivä on näillä menty ja Automanian kanta on tällä kertaa se, että kun maasto-ominaisuuksia ajatellaan, niin Mitsulla lähdetään. Ruusut ovat punaisia, orvokit sinisiä. Minä olen Pauli ja tämä oli Automania. Kiitos seurasta.